Jukka Peltokoski, sä olet osallistunut uutta maailmanjärjestystä vastustaviin mielenosoituksiin Suomessa ja Euroopassa. Ja nämä tapahtumat on näyttäytynyt mediassa melkoisena rähinöintinä. Niin mitä sä olet oikein rähissyt? 2000-luvun vaihteessa Suomessa, Euroopassa ja maailmalla käytiin läpi tämmöinen globaaliliikkeiden vaihe, joka nyt muistetaan Seattlesta, Göteborgista, Genovasta ja monista muista tämmöistä suurista mielenosoituksista. Nämä liikkeet halusi sekaantua uuden maailmanjärjestyksen syntymiseen ja vastusti yritysvaltaa ja suuria globaaleja instituutioita, niin kuin WTOta ja IMF:ää ja tämmöisiä, ja niiden ylivaltaa maailmassa. Ja nämä liikkeet halusi tuottaa uutta globaalia solidaarisuutta. Mutta nyt on ajat on muuttuneet ja sä olet ehdolla siistiin sisätyöhön, eli sä olet siis liittynyt puolueeseen ja ryhtynyt eduskuntavaaliehdokkaaksi. Kyllästytkö sä poliisien pamputukseen vai mistä on kysymys? Siistiin sisätyöhön ja kaiken lisäksi vielä helvetin hyvin palkattuun, että välittömästi ostan vähintään uuden tietokoneen ja polkupyörän. Mutta niin, onko mä kyllästynyt poliisien pamputtamiseen? Tässä on kyse semmoista projektista, että me tehtiin omissa porukoissa sellainen päätös ja arvio, että vasemmistoa voisi vähän skarppailla, että voisi mennä mukaan toimimaan puolueeseen, kokeilla, miltä tuntuu toimia puolueessa, onko sillä mahdollista toimia, voiko sieltä saada resursseja organisoida yhteiskunnallista toimintaa, ja toisaalta voiko sillä sisällä sitten vaikuttaa siihen, minkälaiseksi puolueen toiminta muodostuu. Että on tämmöinen kokeilu puolueen sisällä. Sä pidät itseäsi autonomina, niin haluatko selittää, miten autonomi eroaa taas sitten anarkismista? No ei välttämättä aina paljon mitenkään ainakaan ulkopuolisen silmin katsottuna, että monet toimintatyylit ja tavat ja ajatukset on varmaan vähintäänkin samansuuntaisia, mutta yksi selvä ero on tietenkin se, että anarkistit on kiinnostuneita anarkistisista teorialähteistä ja autonomit enemmän viittaa marksilaisiin työväenluokkaisiin perinteisiä teorioihin. Toiminnan tasolla sitten autonomit on yleensä ollut enemmän kiinnostuneita luomaan uusia yhteiskunnallisia instituutioita ja myöskin haltuunottamaan yhteiskunnallisia instituutioita, vaikuttamaan siis valtiovaltaan myös osaltaan, kun taas anarkistit on aina korostanut tämmöistä toimintaa pienryhmissä ja verkostoissa ja pienyhteisöissä jopa. Mutta kuitenkin autonomiseen perinteeseen liittyy myös tietynlainen vaalien boikotoiminen, mutta sä olet ryhtynyt nyt eduskuntavaaliehdokkaaksi. Kuinka tämä on mahdollista? Mä en tiedä, liittyykö autonomi perinteeseen sillä tavalla vaalien boikotoiminen ainakaan äänestäjänä. Mä veikkaan, että ihmiset on enemmän tai vähemmän äänestänyt aina käytännön pragmaattisista syistä. Parempi äänestää kuin olla äänestämättä ehkä. Mutta varmaan niin on, että ei ole pyritty monestikaan vaikuttamaan vaaliasetelmiin tai ylipäätään puolueisiin. No itse mä nyt ryhdyin sitten tavallaan osana tätä meidän projektia, että me kokeillaan, minkälaista on toimia puolueessa, ja me tavallaan laitettiin kaikki kortit pöydälle ja peliin saman tien, että meitä on muitakin ihmisiä siellä sun täällä, jotka on nyt asettunut ehdolla ja katsotaan, voiko jollakin tavalla siellä puolueen sisällä synnyttää jotain uutta muutosta ja murtumaa tätä kautta. Eli kyseessä on myös laajempi projekti, missä on enemmän ihmisiä. Joo, mä en ollenkaan tässä nyt sillä tavalla yksin, että tietenkin mulla on omat porukat itteni ympärillä, mutta sitten myöskin on Suomessa eri tyyppejä. Meillä on tietynlainen verkosto kuitenkin Suomessa. Sinänsä voisin ehkä mainita vielä, että tuo autonomian anarkismin erottelu, niin yksi semmoinen erottava tekijä on varmasti se myöskin, että anarkistit on usein hyvin ideologisesti sitoutuneita omaan identiteettiinsä, että me ollaan anarkisteja, me luetaan anarkistista kirjallisuutta ja tehdään anarkistisia juttuja. Autonomia on aika väliä ja epämääräinen ja vapaa itse määrite, enkä mäkään myöskään yleensä mitenkään kuljekadulla hokien, että olen autonomi, mutta jos nyt joku poliittinen ikään kuin identiteetti pitää ottaa, niin sitten se on varmaan tuo autonomi, joka just siinä epämääräisyydessään sopii ja antaa tietysti semmoisen vapauden tehdä loppujen vähän mitä sitten vaan. Kuinka iso porukka nyt teitä on Suomessa autonomeja, jotka olette lähteneet tähän eduskuntavaalityöhön? Kourallinen, vähän enemmän, joitain kymmeniä ehkä. Sä oot sanonut, että sä olet enemmän siis autonomi puolueessa kuin puolueen sotilas. Pystytkö kuitenkaan nimeämään yhtä henkilöä, jolla olisi takana pitkä puoluepoliittinen ura ja joka olisi samalla pystynyt säilyttämään oman autonomiansa? No, kysymys on kieltämättä pelottava, koska ei niitä varmaan kauhean monia ole. Mutta jos nyt joku tulee mieleen, niin ainakin Matti Vuori, ihmisoikeusjuristi, joka mun mielestä pystyy aina kyllä säilyttämään itsenäisen harkinnan ja toimintakyvyn ja
toimimaan yhteiskunnallisena vaikuttajana sitä huolimatta, että oli Vihreän liiton jäsen, eikä sillä tavalla mun mielestä ollut koskaan Vihreän liiton ikään kuin palvelija. Tämä erotteluhan tulee siis siitä perinteestä, että puolueessa on tavattu ajatella, että jos sä oot jonkun puolueen jäsen, niin sit sä oot sen niin kuin markkinamies tai nainen jatkuvasti ja teet puolueen eteen kaikkesi. Ja pyrit ikään kuin sitä promoamaan joka kohdassa ja olemaan sillä tavalla opportunisti kaikkien asioiden suhteen, että kaikkien asioiden pitäisi sitten jotenkin tuoda kannatusta puolueelle. Ja niin päin pois. Nyt mä ajattelen enemmän niin päin, että tosiaan tämä on kokeilu puolueen sisällä ja sillä tavalla toimitaan itsenäisesti puolueessa, eikä suinkaan olla myymässä sille koko sielua tai antamassa koko kättä, vaikka pikku lilli siellä vähän räplääkin. Entä minkälaisiin käytännön toimin tulet estämään sen, mikäli sinusta tulee kansanedustaja, että et ole yhtäkkiä osa ensinnäkin autonomista etujoukkoa tai toisaalta sitten korruptoidut täysin hegemoniseksi? No etujoukkoisuutta ei varmaan tarvitse tuolla järjestelmän sisällä pelätä, että varmaan järjestelmä itsessään pitää huolen siitä, että toimintamahdollisuudet on aika kapeita, että eihän kansanedustajat ole suinkaan tämmöisiä liikkeiden organisoijia tai johtajia, vaan enemmänkin semmoisia säällittäviä opportunisteja, jotka sitten yrittää kalastella kaikkea mahdollista pientäkin kannatuksen kipinää sieltä sun täältä ja nuoleskella niitä sun näitä tahoja. Mitenkä mä nyt sitten voisin yrittää estää semmoisen opportunistiksi paskiaiseksi muuttumisen, niin ajatellut on sitä jotenkin sitä kautta, että toimisin sitten enemmän järjestelmän sisällä piikkinä lihassa ja jonkinlaista vaikka kansalaisjournalismia voisi harjoittaa järjestelmän sisältä. Totta kai täytyy myös sitten, jos näin käy, että nakki napsahtaa, niin osallistua myös siihen kuivakkaan asiantuntijavetoiseen juridiseen lainsäädäntötyöhön, mutta että voisi toimia sillä sisällä semmoisena toimittaa tietynlaista kansalaisjournalistista tehtävää. Ja yksi, mikä on miettinyt, on myöskin se, että voisi myös resursoida liikkeitä, tuottaa paitsi poliittista tukea niin kuin julkisilla kannanotoilla erilaisille liikkeille ja kampanjoille, mutta miksei myöskin sit palkkapussista voisi sit vipata jotain niin kuin rahaa, koska liikkeellä usein on kyllä resurssipula aika melkoinen ja pienetkin niin kuin vipit on suuria liikkeiden näkökulmasta.